Morjesta. Nyt Hannu kertoo meille semmoisen vuoden aika kierron verkkokalastukselle. Minkälaisella verkolla, minkälaista paikasta, mihin vuoden aikaa ja mitä kalaa olisi mahdollista saada. Tervetuloa mukaan. Joo, nyt vähän katsotaan minkälainen on tuossa kalastuksessa tuo vuosikierto, noin suurin piirtein. Täällä meillä mennään niin kuin vähän tämän meidän mukaan. Me ollaan täällä Keski-Suomessa tai oikeastaan eteläistä Keski-Suomea. Ja me ollaan niin pitkässä maassa, että kun etelässä alkaa kesä, niin Lapissa on silloin talvi. Eli tämä pitää niin kuin tietysti jokaisen sitten katsoa, että milloinka omalla paikkakunnalla ja omalla alueella, missä kalastaa, mitenkä se yleisesti sitten se vuosikierto menee, että sehän on hyvinkin paljon erilainen, koska kesä ja talvi tulee niin eri aikaa. Ja ainahan verkkokalastuksessa, kun lähdetään sitä harrastamaan, niin pitää tietysti selvittää ne vesialueet, että missä saa kalastaa, minkälaisilla verkoilla ja tietysti luvat pitää hankkia vesialueelle, että nämä kannattaa ottaa niin kuin huomioon, niin kyllähän meillä vettä riittää ja järviä, että kyllä meillä kalastusalueita jokaiselle on aivan varmasti. Verkkokalastus on upeata hommaa, kun siihen perehtyy. Ja oikeastaan niin talvella kalastaminen verkolla on äärettömän yksinkertaista ja helppoa. Et siitä on hyvä vaikka lähteä, jos näin haluaa. Niin käydään pikkusen läpi välineistöä, mitä siinä tarvii. Eihän sä hirveitä tarvitse talvellakaan. Reikähän toki pitää saada tehtyä ja tarvitaan kaira. Näitähän on moneen lähtöön näitä kairoja. Ja käy ihan vintilälläkin, niin kuin ennen vanhaa ei ollut näitä akkukoneita. Nykyään tietysti melkein väännetään akkukoneella. Niin se helpottaa hommaa, vallankin kun paljon reikiä tekee. Mutta onnistuu vintilän hommallakin hienosti. Jääsaha on hyvä olla. Tämä on äärettömän nopeasti saa reijän tehtyä, vaikka kuinka ison tällä jääsahalla. Pitää vaan sen terässä. Välillä kun vähän viilaa näitä teriä, niin kyllä pelaa. On erittäin kätevä ja nopea homma. Ja jonkunlainen lapiohan pitää olla. Vähän reikiä tonne, niin sitä valuu veet pois. On sohjot helppo ottaa tuolta avannosta. Ja tuura on tietysti ei välttämätön, mutta monethan tekee reijä ihan tuuralla, että tälläkin pärjää.
Hyvällä tuuralla tekee kyllä reikää, ei siinä ole mitään. Se on hyvä olla. Rautalankaa. Pikkunen pätkä tarvitaan sitten, että saadaan koukittua sieltä taas se narut, että saadaan se verkko koettua. Ihan tavallista rautalankaa. Ja yksi mikä on, voin sanoa, että ihan ehdoton talvella, niin jonkunlainen haarakeppi ja näitähän on metät täynnä. Eli joskus se verkko jää kiinni, kun vedetään sitä takaisin sinne jään alle, niin täällä on hyvä painaa reiästä verkko irti ja naru irti. Ja uittonaruahan me tarvitaan, millä vedetään ensinnäkin verkko jään alle ja sitten kokiessa tarvitaan tätä, että taas pistetään se sinne verkon päähän kiinni. Ja mä käytän tällaista litteää narua. Tää on hyvin liukasta ja litteet ja tää ei niin kuin sillä lailla tee uraa siihen niin pahasti siihen avannon reunaan. Eli se ei tartu kiinni. Ja päässä on ihan tämmönen japanilaisten kehittämä pikalukko, minkä saa sitten taas ton verkon pään kiinni. Mehän käytetään uittovehkeenä tätä jäärakettia. Tämä menee mahdottoman hyvin ja on nopea, yksinkertainen. Eikä tämäkään nyt hinnankirossa ole nämä vehkeet. Mutta näitä uittolaitteitahan on monenlaisia. Tämä voi uittaa vaikka riuvulla, jos ei tällaista ole. Ja näytätkö sä vielä sen raketin sen sisäpuolen sieltä, että sinne saa koiratutka, jos haluaa? Niin. Kyllä. Sen verran me ollaan kehitetty tätä hommaa eteenpäin, kun välillä on jäät on niin paksuja ja siellä on lunta ja niin sitä ei näe siellä. Ja on vaikea löytää tätä silloin kun ollaan paksun jään aikaa ja sohjojäiden aikaa valla. Niin meillä on tällainen, tämä on koiratutka, luolakoiratutka. Ja meillä on täällä lähetin täällä sisällä, se laitetaan tänne, pistetään se lähetin päälle, kansi kiinni, se on siellä kuivassa. Ja tällä me löydetään sitten se ihan, tämä näyttää ihan sentin tarkkuudella, missä se on. Niin tämä helpottaa sitä hommaa, mutta toki jos pistää ihan vaan jonkun muutaman verkon, niin ehkä on vähän arvokas investointi, mutta kun enemmän niiden kanssa pelaa, niin kyllä tästä paljon apua on. Joo. Joku taisi kysyä, oliko se Bluetoothista vai mistä, että toimiiko semmoiset vehkeet, niin semmoisiahan me ei ole kokeiltu. Että. Ei ole kokeiltu, en osaa niistä sanoa mitään ja sitten joskus joku kysyy metallin paljastimesta. Se voi hyvinkin olla, että metallin paljastin näyttää. Niin joo, sen. Näyttää tähän, jos on hyvä metallinpaljastin, niin miksei? Niin. Ja jos ei ole liian paljon sitä jäävahvuutta, niin voi hyvinkin näyttää. Mutta niihin en osaa sanoa, ei ole mitään kokemusta niistä, mutta tämä toimii 100 varmasti. Ja sitten pimeällähän, tossahan palaa vihreä valo tuossa, kun se on päällä, niin pimeällähän sen näkee aika hyvin sieltä jään läpi sitten sen valon. Niin, siinä palaa valo, kun se siellä menee. Sitten kun sä nykäiset, sinne jää valo. Eli kyllä tämän sieltä löytää silloin, kun se ei ole ihan valtavaa sohjoa. Että kyllä tämä näkyy 30 sentin jäänkin alta. Kyllä se näkyy. Mittaa tasatarkkaan sen matkan, mihinkä tämä tulee, ja sä näet sen suunnan, niin ei sitä paljonkaan erehdy silloin. Niin ja hämärässä pimeässä tämä näkyy todella hyvin paksunkin jään alta. Ja sitten se voi jättää päällekin sinne ruopimaan sitä kyllä voi jäätä, niin kuuleekin sen siellä, kun se rapsuttelee. Pistää naruun kiinni vaan, niin nämä siellä raapii, niin se kuuluu sieltä. Että kyllähän siellä monia konsteja on. Ja se mitä voi tosiaan sillä harppisysteemillä, että kun mittaa sen narun mitan, niin tietää millä etäisyydellä se pitäisi olla ja harpilla vetää, niin jostakin sieltä se pitäisi löytyä sitten. Kyllä. Sen saa ihan, niin voi sanoa, että 10 sentin tarkkuudella tiedät kyllä sen, että millä etäisyydellä se on, kun mittaat tarkkaan sen narun ja vedät sinne kaaren sillä narulla. Koska ei tämä nyt aina mene ihan luotisuoraan, se voi mennä sen 3 metriä sivuun.
niin sitä et sitten löydäkään välttämättä. Mutta kun sä tiedät sen, että se on just tuolla kaarella, niin sä voit siitä lapiolla ottaa kaiken lumen pois. Siitä, niin sä näet tämän aivan takuun varmasti sieltä alta. Jos siinä nyt ei ole niin puolta metriä sohjojäätä, valkoista jäätä ja tällaista. Että kyllä tämä toimiva peli on ja tämä ei ole mikään kallis lelu. Ja toimii vuodesta toiseen, kun niin hyvin vaan pitää. No siinä oli tätä kalustoa, millä siellä pärjää. Tokihan sitten kun laitetaan tähän tolppaan kiinni se verkko ja verkkonarut sieltä, niin siinä kannattaa kanssa käyttää jotakin uppoavaa narua. Ja siihen tietysti painokin vielä on hyvä, niin mä käytän tämmöistä 3,5 millin narua. Kestää vetää, se ei mene varmasti poikki. Että se on sellaista narua ja on hyvää naru. Ja näitä mä käytän tuolla niin tätä tämmöistä pientä keppiä sen takia, että mä lyön tämän sinne jäähän sinne hahloon. Sahaan siihen pienen hahlo ja lyön tämän sinne kiinni ja sitten siitä tämä aurakepin. Lakihan sanoo niin, että talvellakin ne pitää olla merkitty, nämä verkot. Ja se tarvii olla vähintään 1,20 m pitkä keppi ja siellä pitää olla heijastin, jotta pimeälläkin näkyy tämä. Tämä on siinä mielessä, mä käytän tätä puukeppiä, että mä en lyö tätä sinne jäähän, tätä muovia. Koska jos mä oon pistänyt verkot vähän niin kuin sanotaan heikommalle paikalle ja mä haluan vaihtaa se, niin tämä puukeppi, tämä jäätyy sinne, niin se saa vaikka sinne jäädä. Tästä ei ole mitään haittaa siellä. Se kyllä ajelehtii sinne rannalle jonnekin sitten, kun jäät lähtee, mutta sinne ei jää sitä muovia, kun mä nyppään tämän kepin siitä pois. Mutta tämä on hyvä, helppo, yksinkertainen systeemi rakentaa ja tämän saa laittaa tähänkin jokainen omalla tavalla niin kuin tykkää. Mutta mä oon laittanut sen tällä tavalla ja tämä on helppo lyödä sinne aina ja helppo ottaa pois. Keväällähän sitten kun se sulaa, niin tämä lähtee keppineen kaikkinensa, kun se sulaa kuitenkin tästä kepin juuresta. Nyt kun me eletään tätä talvikautta, niin lähdetään nyt tästä, tätä kiertoa vähän menee eteenpäin. Elikkä niin nyt on tammikuu. Nyt on tammikuu joo ja yleisesti ottaen meillä tulee täällä jäät, ne tulee tammikuun aikana sillä tavalla, että tonne jäälle pääsee. On niitä sellaisiakin talvia, että jopa joulukuussa sinne pääsee, mutta ei tonne Selkävesille juurikaan joulukuussa pääse, että se on tammikuuta joko puolessa välissä tai monta kertaa loppukuusta, mutta nyt ne jääty yllättävän nopeasti tänä vuonna, vaikka se vaikutti siltä, että ne nyt ei tule jäätymään, kun ne oli syksyllä niin lämpöisiä nuo veet, mutta kun se sato varmaan 0,5 metriä lunta siinä joulukuussa täälläkin, niin ne jäähtyi niin nopeasti ne veet, että kun tuli ensimmäiset pakkaset, silloin taikka se oikeastaan tuolta niin nuo lahtiveet meni jo joulukuunkin puolella, mutta sitten toi selkäkin jäätyi tammikuun alussa, niin koska se oli niin kylmäksi meni se pintavesi siinä.
Ja näin talvellahan tietysti se on se meidän herkkukala on tuo matikka, kuka matikasta tykkää. Minä olen aivan hulluna siihen matikkaan ja matikkasoppaa ja niin on moni muukin. Ja sitähän me toki pyydetään ja näin heti alkuunsa, kun nämä jäät on tullut ja pääsee verkkoja laittaa, niin matikkakin on vielä tuolla syvemmällä. Eli sitä saa ihan sieltä, mistä pyytää kuhaakin ja sitä saa ihan niillä samoilla verkoilla, millä pyydetään kuhaakin. Se on iso matikkaa, mutta sekin on tietysti järvikohtainen, ei joka paikassa niin tietysti ei ole matikka ihan samankokoista, mutta meillä täällä niin se on ihan tuommoista 1-2 kilon välillä olevaa matikkaa, niin sitä nousee tuolta syvistä vesistä. Ja jos sitä haluaa sitten ottaa pienempää, niin sitten verkot vähän matalampaa ja vähän tiukempi silmästä, eli pistää vaikka 40 verkkoa. Meillähän on täällä verkkorajoitus täällä meidän vesillä sillä tavalla, että täällä saa pyytää 40 millisellä ja siitä alaspäin olevalla silmäkoolla sekä 55 millisellä ja siitä ylöspäin olevalla millikoolla. Mutta se 41-54 sillä välillä olevat verkot, ne on meillä kielletty, että niillä ei saa pyytää. Kuhan kalastuksessa, niin semmoinen, meillä kun on syvät veet täällä, niin meillä tuommoinen optimi ja hyvä veen syvyys, mihin kannattaa kuhaverkot laskea, niin on noin suurin piirtein 15 metriä 25 metriä, eli sellaiseen penkkaan, missä se viettää näin alaspäin. Kun siihen laittaa verkon, niin kyllä sitä melko varmasti sitä kuhaa saa. Taikka sitten, jos löytää sellaisen paikan, missä on, että se menee tällä tavalla näin, että sulla on 15 metriä tuolla, laskee tänne 25 jopa alle ja nousee taas täältä 15 metriä. Jos löytää tällaisen sopivan niin sanotun hautapaikan ja siihen kun vetää yli verkon, taikka 2 verkon mitalla. Kun mäkin käytän 60 metriä pitkiä verkkoja, niin siitähän tulee 120 metriä silloin mittaa yhteensä, niin kyllä takuu varmasti saa kuhaa. Ne kannattaa etsiä kesäisin ne paikat, käy silloin luotailemassa, merkkaa ne itsellensä ylös ja talvella kun menet sinne, niin sun on helppo löytää ne paikat. Sun ei tarvitse talvella niitä hakea. Koska tuolla jäällä niin se on hyvin hankala löytää tarkkaan sitä paikkaa, vaikka kyllä tänä päivänä on hyvät GPS löytyy, nehän löytyy puhelimestakin nämä kartat ja kaikki, että tokihan ne löytää sieltä, mutta sä joudut kuitenkin hakemaan. Mutta jos sulla on tarkat koordinaatit silloin, kun sä oot kesällä ottanut ne, niin sä löydät ne just tasan siitä, missä ne on ne hyvät paikat. Niin sun ei tarvitse harhailla, koska kalakin on siitä jännä juttu, että joku paikka, niin jos sulla on 50 metriä se verkko eri paikassa, vaikka se on sitä samaa aluetta, niin se ei välttämättä pyydä, taikka pyytää huonosti. Mutta sitten kun sä oot sen 50 metriä siirtänyt just siihen oikeaan paikkaan, mistä sulla on kokemusta, sä tiedät, että siinä on kalaa, se pyytää paljon paremmin. Että se on se kalapaikan etsiminen, niin kuin mä oon sanonut sitä jollakin filmillä, että siihen kannattaa satsata aikaa. Se palkitsee. Ja meillä kun täällä tämä kuha, niin tämä on aika lailla hyvän kokosta, että tuommoinen 2 kilon 2 puolta kuha, niin se on ihan joka päivästä ja paljon isompaa löytyy myös. Niin mä käytän pääasiassa 60 millistä verkkoa. Tähän jää semmoinen 2 kilon, 3 kilon kala nätisti kiinni.
Ja mä suosin aika paljon tässä kuhalla niin tätä riimuverkkoa. Mulla on pystyriimu. Eli tämäkin on sellainen verkko, tämä on 8 metriä korkea tämä liina. Ja talvella kannattaa korkeampia verkkoja kyllä käyttääkin. Ne pyytää paljon paremmin. Ihan senkin takia, että kaikki kala ei aina ole pohjassa. Että kun on tällainen liina, mikä on tämmöinen 8 metriä korkea, se menee sillä vähän suppuun, se painuu vielä metri ainakin, jos ei 1,5. Niin tässäkin on monta kertaa yläpaulassa on kala. Niin silloinhan se on sieltä pohjasta, niin se on jo se on 6 metriä yläällä se kala. Että se ei ole ihan pohjassa. Toki sitä pohjassa, ainahan pohjassa kalaa on joka tapauksessa. Mutta tämä on tämä pystyriimutettu verkko, niin tämä on siinä, että tämä on löysä, niin tämä pyytää paremmin ja tämä pyytää aina vähän isompaa kalaa kuin se, että jos sulla ei ole riimuja. Niin tällä saa ihan selkeästi isompaa. Että se on vähän isompi kala kuin se, että jos ei se ole riimutettu. Jonkun verran käytän myös 5-vitosta verkkoa, mutta vähemmän. Ja kuhallakin on sellainen homma, että kun sä laitat sinne ne verkot jään alle, niin se ensimmäinen 2-3 viikkoa, niin silloin sä saat ne kaikista suurimmat kuhat. Yleisesti ottaen. Kaikista suurimmat kuhat. Ne liikkuu sillä alueella, sä saatte pyydettyä sieltä silloin pois. Ja sitten kun mennään kevättä kohti, niin se kuha hiljalleen pienenee. Näin se vaan kokemus on sen sanonut. Ja sitten taas ihan kevätjäillä, jos silloin ihan viimeisillä jäillä taas sitten kun kuhakin tulee matalampaan ja silloin voi verkot siirtää matalampaa, niin sitten taas niin voi tulla hyvinkin iso kuha. Mutta sehän muuttaa paikkaansa, mutta talvella, keskitalvella heti jäitten tulon jälkeen, niin se kuha on kyllä siellä se pyörii 15, 20, 25 metriä syvyydessä. Et sieltä kannattaa sitä koittaa. Mutta sitten on taas järviä, jotka on hyvinkin matalia, niin sitten jokainen tietysti tuntee järvensä ja etsii paikkansa sieltä. Että eihän joka paikassa on sellaisia järviä, että eihän sitä taho löytää 20 metriäkään vettä. Niin kyllä siellä jos kuhaa on, niin sitten vaan etsii ne montut ja penkat, niin kyllä sieltä löytyy sieltäkin sitä kuhaa. Mutta sitten on vaan matalammat verkot ja vähän matalammasta pyydetään. Mutta ne on jokaisia, ne on järvikohtaisia. Ja näillä verkoilla, näillä saa tuolta tammikuussa saa ihan hyvin täällä meidän leveysasteella, niin saa matikkaa ja saa kunnon matikkaa. Et saa semmoista 1,5 kilon matikkaa käy tämmöiseen kiinni ja se on melkoista jötköä kyllä. Ja sitten kun mennään niin kuin matikan kanssa, matikka kutee täällä helmikuussa, se nyt on jo pikkusen on mennyt myöhäisemmäksi mitä aikaisempina vuosina, niin se menee jopa tuonne lähemmäksi maaliskuutakin se kutu. Niin silloin tietysti, jos sitä matikkaa ihan oikeasti haluaa, niin sitten täytyy pistää matikalle verkot matalampaa, koska sehän tulee aivan matalaan, se tulee ihan jään alle. Eli sitten katsotaan semmoinen paikka jostakin ruohikon reunasta, missä on sopivasti vettä, niin se voi laittaa ihan niin matalasta kuin vaan niin pystyy verkon laittamaan sinne. Vaikka sinne jos vettä kuin 3 metriä, niin siitä sitten pistää niin syvemmälle päin sitä. Ja vallan jos sitten muutat sitä silmäkokoa, että laitat sinne vaikka 40 verkko, niin sitä matikkaa tulee aivan varmaan ja paljon. Meillähän on joka järvessä, lähestulkoon joka järvessä on matikkaa. Se on sellainen kala. Ja keväällä saattaa sitten saada niiltä samoilta paikoilta ahveniakin.
Meillä on semmoisia järviä, missä on sitten hyvät siikakannat ja mistä saa talvella siikaa. Meillä täällä siiansaanti talvella, niin se on hyvin satunnaista, että joskus joku harva osuu ja täällä ei niin kuin kannata sitä lähteä edes jäljestämäänkään, mutta ja samaten kuin ahvenen kanssa, niin se on talvella niin sitä erittäin vähän tulee ja saa. Mutta ne järvet, missä on hyvät siikakannat ja sitä saa ja siellä tietysti jokainen tietää, että mistä niitä sieltä saa ja tietää sen silmäkoon, minkä kokosta se on, niin eihän siinä mitään, silloin pyytää niitä. Haukeahan toki on kanssa joka järvessä ja talvella sitä nyt vähemmän kuitenkaan jää noihin kuhaverkkoihin, kun ne on niin syvällä, että jos haukea haluaa pyytää, niin sitten tarvii kyllä mennä vähän matalampiin vesiin. Eli laskee ne verkot rantavesistä sillä tavalla, että jostakin sanotaan nyt vaikka 5 metristä alaspäin, eikä tarvitse mennä kovin syvällekään, ei varmaan 15 metriä syvemmälle, jos niin kuin ihan oikeasti haukea haluaa pyytää. Että niitähän on paljon semmoisia lahekkeita, missä on paljon haukia ja ruohikkojen reunoja. Jos on sopivaa penkkaa, niin kyllä sitäkin talvella saa. Joistakin järvistä sitä saa ihan kiusaksikin asti, mutta yleisesti ottaen niin ei sitä haukea talvella, ainakaan meillä täällä, niin ei sitä niin kuin liikaa tule. Että se on niin kuin rauhallisempi silloin talvella. Enkä sitä edes niin kuin pyydäkään, että se tulee niin kuin juurikaan, sanotaan, että juurikaan pyydä, että sitä tulee niin kuin sitten oheistuotteena, että kun joitakin verkkoja kuitenkin tulee laitettua vähän matalampaakin jo valmiiksi, niin sieltä sitä sitten joitakin haukia tulee ja saa talvellakin. Mutta se ei ole meillä, kyllähän tuo kuha ja matikka, ne on ne pääasialliset talvikalat, mitä me täällä pyydetään. Ja niitä saadaan. Ja sitten taas jos taimeneen mennään, niin taimen on semmoinen, sanotaan semmoinen satunnainen, että joskus osuu, joskus ei. Mutta ei niitä nyt talvessa kyllä montaa kappaletta täältäkään saa. Että se on semmoinen harvinainen herkku siinä mielessä.